Sitten ne muut kysymykset liittyy rahan valtaan ja rahaan. Niin tämä on aika jännä, että tämän kampanjan aikana on mun mielestä niin kuin kolme erilaista ryhmää, jotka sitten mä aika nopeasti tunnistan, että mistä on kysymys. Tullut nämä Occupy Wall Street-ihmiset, sitten Zeitgeist-ihmiset ja sitten Degrowth-ihmiset juttelemaan. Monet nuoret on näissä eri liikkeissä ja mä olen oikeastaan kaikkien kanssa samaa mieltä siitä, että tämmöinen asioiden laskeminen vaikka vain bruttokansantuotteena ja taloudellisena kasvuna ei ole enää tätä päivää, että se ei kerro meidän terveyseroista eikä meidän koulutuseroista eikä itse asiassa meidän hyvinvoinnista ja onnellisuudesta niin paljon. Et mun mielestä rahan merkitystä liioitellaan, mutta se on itse asiassa jännä sitten ne erot, että nämä Occupy Wall Street-ihmiset, joita tapasin Turussa, mä kysyin, että kauas te ajoitte pitää leiriä tässä Turun torin kulmalla, ja sanoin, että kunnes kapitalismi kaatuu, ja se oli semmoista rohkea meininki, ja sitten nämä zeitgeist-ihmiset on puhunut rahattomasta taloudesta, vaihtotaloudesta, joka on aika lähellä aikana, kun vihreillä, esimerkiksi Englannin vihreillä oli tämmöinen paikallisvaluutta ja vaihtotalous ja tämän tyyppisiä, että se on tietysti idealismi, mutta siinä on musta hienoja asioita nostetaan esiin. Ja sitten toi Degrowth-porukka on oikeastaan juuri puhuu siitä, että ollaan tultu sellaiseen tilanteeseen, jossa talouskasvu ei enää mittaa meidän hyvinvointia, vaan se, miten tehokkaasti me käytetään luonnonvaroja ja miten me saadaan itse asiassa vähemmästä enemmän niin kuin kestävän kehityksen periaatteista ja tämän tyyppisistä asioista. Että tämä on minusta hirveän terveellistä, että nämä asiat on myös suomalaisessa keskustelussa nousussa. Ja nämä on myös sellaisia asioita, että ne ei oikeastaan olisi poliittisessa kentässä, vaan on näissä liikkeissä, jotka näitä asioita nostaa esiin. Niin, ja olisiko niin, että ei tässä varmaan niin kuin ole lähitulevaisuudessa näkymissä sellaista, että jotenkin vallitsevaa talousjärjestelmää niin kuin yhtäkkiä vaihdettaisiin ja korvattaisiin kokonaan toisella, mutta ehkä näistä niin kuin on uimassa sitten vaikutteita. Ja luulen, että näistä ui vaikutteita, ja nythän on jo tällaisia paikallistalousjuttuja, että ihmiset vaihtaa palveluksia. Ja sitten toisaalta tässä jakelussa on tullut ruokapiirit, ihmiset haluaa vaikka puhtaita elintarvikkeita ja tekee uudenlaisia jakelujärjestelmiä. Mä oon itse elänyt nuoruutta semmoisessa vaiheessa, oli hirveän tärkeää, että perustetaan omia työpaikkoja. Et mä olin ensin tuolla kasvisravintola ja Sansaran leipomus pullakuskina ja tiskaajana. Ja sitten me ruvettiin perustamaan vaihtoehtolehtiä, pienlehtiä, sitten me tehtiin latomoja, sitten me ruvettiin julkaiseen Rumba Rock-lehteen siinä ja tämmöistä. Ja parhaimmillaan varmaan työllistettiin parit ihmiset semmoisessa niin kuin omaehtoisessa työpaikassa. Ja mä myöhemmin tajunnut, että me työllistettiin ihmisiä, jotka ei oikeastaan tämmöisellä vapaalla markkinoilla osatyöllistys millään, mutta joille se työyhteisö ja työilmapiiri siellä oli sellainen just oikeanlainen. Mutta siinä oli semmoista hienoa siipien kokeilua siinä vaiheessa.